Siis tää väitti, että mien mänen läpi. Ja ei Herlini saatana Veikko semmoista hevosta, joka ei mene. Ei tietenkään, mutta kun se paikka on meillä varattu mulle. Hei, kumoa koko aika, please. Tässä tullaan spontaania keskustelua. Se nimittäin jo viimeksi varattiin mulle. Se sovittiin viime kerralla, että kuka saa vasemmistoliiton listalta Pohjois-Karjalassa eniten ääniä, niin se laitetaan seuraavalla kerralla eduskuntaan. Niinhän se männee. Ja valitettavasti nyt on puolueeton äätenlaskenta, eikä niin kuin puolueen sisäisissä tilaisuuksissa, jossa siihen lasket. Eli voit nähdä vieressäsi istuvan kansanedustajan niin ikävältä kuin se piiripuheenjohtajana tuntuu. Se kuvittelee, että kaikki kitteläiset on äänestänyt Esa Lahtelalla tähän asti. Mutta Pohjois-Karjalassa ainut, joka sen jollain äänestysalueella on voittanut viime vaaleissa. Se oli kyllä sattuman kauppaa, mutta sanotaan näin, että se alue, missä sinä olet, niin ei olekaan minun pääasiallinen markkinakohde, koska minä oletan, että sinä hoidat oman alueesi ja minä lopun Pohjois-Karjalan. Mutta sullahan eihän Sortavalan piiri ja Suojärvi voi äänestää näissä vaaleissa. No, luojan kiitos. Sieltä mien paljon sais, mutta no, vaalithan sen ratkaisee, mutta niin se on äänestäjiä assia piätte, kumma haluavat sinne. Miut, jota tukkee Herlinikki, vai sinut, jota ei tue kun pelkästään Pohjois-Karjalan eläkeläiset ja työttömät ja köyhät. Niin tätä mä oon niin justi tarkoittanutkin, että vieläkö Herliini tarvitsee tukijoita, vai normaali suomalainen työntekijä? No mie uskoisin, ei se muuten ole rahosakkaan nyt työntämään, että mä oon aina niin huomannut, että Herliinillä riittää kyllä kavereita siellä, mutta tämmöisellä normaalilla suomalaisella työntekijällä niitä ei ole. No, ihan niin on ehkä huomannut, että ilmaisissa sopii jonkun tasoisia kavereita, mutta hyvistä pitää maksaa.